terve, terve taas. Ensimmäinen kysymys. Pelataan. Mukana ovat siis vain sinä, minä ja tietokone. Antaisitko nimesi? No annetaan. Toivon mukaan tykkäätte ja tilaatte kanavaa. Nyt mennään pelataan taas Halukko miljonääriä. Ja nyt riippuu mitä tässä. Kai mä häviän nyt niinku yleensä. Olet 15 kysymyksen päässä miljoonasta ja jos olet valmis pelaamaan, tutustu tähän 500 markan arvoiseen kysymykseen. Yes. Mikä on seuraavista? On Sorsalli, Nelli, Salli, Elli, Salli. Päätit kysyä katsomolta. Jos katsomo on valmis, voitte äänestää nyt. Heidän mielestään se on D. Noudatatko katsomon neuvoa? No kai mä siihen luotan enemmän kuin itteeni. Haluatko varmasti vastata tähän? Jep. Totta kai se on. Sinulla on nyt 500 markkaa. No nee. Lyyti alkoi kirjoittaa meikäläistä. Katsoppa tätä. Se on 1000 markan arvoinen. Good morning, Finland. Mitä seuraavaksi voit kiinnittää vaikkapa takkis? Pinssin. Olet sitä mieltä, että se on B. Oikein vastattu. Sinulla on 1000 markkaa. On vähän muuttunut kysymykset. Toistaiseksi menee hyvin. Katsopa tätä 2500 markan kysymystä. No katsotaan sitä. Mikä yhdistää lähes kaikki nisäkkäitä? Karvapeitti, mieti rauhassa, sarvat, sillä sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä. 50-50 tai kilauta kaverille. Räpälät, sarvet, suomut. Kaikkia nisäkkäitä. Minne se hiili katsotaan? Hetkinen. No. Kiva. Haluatko varmasti vastata tähän? No en halua. Oletko ehdottoman varma? No on. Olet 2500 markan edestä oikeassa. On ollut vähän teknisiä vikoja tietokoneessa, niin joutunut sen takia pitää pientä taukoa. Mutta ehkä se näyttää toimii. Ehkä. Vähän ihme kevät, kun on lunta satanut vaikka aurinko on paistanut ja vettä ja mitä. Sinulla on 2500 markkaa, mutta voit silti joutua lähtemään tyhjin käsin. Toivottavasti niin ei käy. Vilkaisepa tätä kysymystä, se on 5000 markan arvoinen. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä. 50-50 tai kilauta kaverille. No ton mä nyt tien ohukaisen, ettei mistä ei tarvi hiivaa. Haluatko varmasti vastata No tähän? Tietysti, kaikkihan sen osaa. Sinulla on nyt 5000 markkaa, onneksi olkoon. Sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä. 50-50 tai kilauta kaverille. Tämä on viimeinen vaihe, jossa voit joutua lähtemään tyhjin käsin. Olet nyt 11 askeleen päässä miljoonasta. Kysymyksen arvo on 10 000 markkaa. Se kuuluu näin.
Tämä on viimeinen kysymys, johon vastaamalla väärin voisit vielä joutua lähtemään tyhjin käsin, joten mieti rauhassa. On runsaasti kaloja. Sauhuksessa. No meni kyllä Pekka Pouhu. Sanotaan näin. Kysytään kaverilta. Haluat käyttää kilauta kaverille oljenkorren? Jep. Soitetaan hänelle, mutta sinun ei tarvitse noudattaa hänen ehdottamansa vastausta. On kivaa. Soitetaan Muumimammalle. Ouna Makka. Terve. Täällä on Lasse Lehtinen. Haluatko miljonääriksi ohjelmasta? No terve. Kaverilla se sujuu aika hyvin, mutta hän tarvitsee nyt apua päästäkseen käsiksi kunnon rahoihin. Anna tulla. Kysymys kuuluu näin, Ouna. Muista, että vastauksista 3 on vääriä. Eikö se ole semmonen merilisko se tesaurus, niin että se on sitten täynnä kallaa? Selvä, Ouna. Hyvin meni. Kiitos avusta. Ouna sanoo A, mutta sinun ei tarvitse noudattaa hänen ehdotustaan. Sinun ei ole pakko vastata, jos Kyllä et mä halua. uskon kaloja. Se oli niin varmasti. Onko se lopullinen vastauksesi? On. Ikävä kertoa sinulle, mutta olet väärässä. No niin, tietysti. Oikea vastaus Sanoin. on C. No niinpä tietysti. Otetaan vielä toinen. Valitan, mutta nyt selvä on. Joo, jatketaan vielä Hienoa. peli. Onnea matkaan. Toivottavasti olet valmis. Joo. Tykätkää ja Ensimmäinen tilatkaa kysymys kanavaa. on arvoltaan 500 markkaa. Laittoi taas 3 kissanpentua tässä hiljattain. Ja niin sulosia. Ikäseuravista on Vantaalla sijaitseva tiedekeskus Heuheka. Totta kai se on. Tiedät, Sinulla on nyt vaikka en ole ikänä käynyt 500 markkaa. Hehe. En ole ikänä käynyt, mutta Katsopa tätä 1000 markan kysymystä. kenelle Jumala antaa Raamaton kuulkaa 10 Moosekselle vai Joosefille? Mieti rauhan. Sinä haluat vastata B. Muistaakseni. Lukitaanko vastaus? Vähän myöhäistä. Oikein vastattu. Sinulla on 1000 markkaa. Vielä muistin tonkin ulkoa. En pitkä aikaa ole sitäkään lukea. Tässä on kysymys numero 3. 2500 markkaa. Jaa. Mihin Australian alkuperäiset asukkaat käyttivät bumbera? No sehän oli metsästykseen. Lukitaanko C? Yes. On hyvä, kun aina alussa on Se oli oikea vastaus. helpot Sinulla kysymykset. on 2500 Helpot markkaa. kysymykset, nääs. Ottiko se 12 Pomppe. kysymyksen päässä miljoonasta. Meillä on semmonen kissan Tämän arvo nimi, on Kottis, 5000 ja markkaa. sitten on Salama, Älä suotta kiirehdi. joka on Salamana Lue joka paikassa. kysymys huolella. Ai, antakaa mun. Mieti rauhassa, sillä sinulla on Minkä vielä avulla kaikki 3 panhuilu oljenkortta. soi? Levyjen, 50-50. tikkujen, Kilauta kaverille kiilin, tai kysy katsomolta. panhuilu. Mä en tiedä sitä, mutta kysytään Haluat siis katsojalta. kysyä katsomolta? Joo. Valmistautukaa te siellä katsomossa auttamaan kilpailijaamme. Heidän mielestään se on D. Katsomon mielipide oli erittäin selvä. Kai se on silloin putki. Oletko aivan varma vastauksesta? On kai. Sinulla on nyt 5000 markkaa. Kiitos Onneksi katsojat. olkoon. Yeah! Sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä. 50-50 tai kilauta kaverille. Seuraava kysymys takaa, että saat ainakin 10 000 markkaa
jos vastaat oikein. Joo. Kysymys kuuluu näin. Anna tulla kysymys. Mikä sellaista voi olla avioliiton este Suomessa rikosketjusta lähisukulaisuus? Tämä on viimeinen kysymys, johon vastaamalla väärin voisit vielä joutua Kun vastaus on lukittu, sitä ei voi enää muuttaa. Lukitaanko vastaus? Muistaakseni. Vaikutat varmalta. On jo. Ja syystäkin, sillä voitit juuri 10 000 markkaa. Nyt pääsee vähän törssättää. Jee. Olet voittanut 10 000 markkaa, jonka saat pitää varmasti. Riippumatta siitä, mitä seuraavaksi tapahtuu, saat mukaasi ainakin 10 000. Katsoppa tätä kysymystä, vaikka siihen on ihan sama vastata vaikka arvaamalla. Kysymyksessä on 15 000 markkaa. 15 000 markkaa. No silläkin pääsis vähän törssään, vaikka ei sillä ole enää. Mitä manttuki-teetti koe mittaa? Välimatkaa, kypsyyttä, älykkyyttä. Joo. Mieti rauhassa, sillä sinulla on vielä 2 oljenkortta jäljellä. 50-50 tai kilauta kaverille. On aika käyttää 50-50 oljenkorsi. Kone poistaa 2 väärää vastausta ja jättää näkyviin oikean vastauksen ja 1 väärän vastauksen. Joo, onnes tuli. A ja D lähtivät, B ja C ovat jäljellä. Sinun ei ole pakko vastata, jos et halua. Toi mukaan se oli toi välimatka. Ei se kai kypsy. Onko se lopullinen vastauksesi? Pelkään, että se on toi kypsy. Vaikutit melko varmalta, mutta vastaus on silti väärin. No niin. Oikea vastaus oli C. No sama hyppi ton. Yes. Onneksi olkoon, voitit 10 000 markkaa. Noniin. Se on enemmän Tilakkaa ja tykätkää kanavasta. Kilpailijoiden voittosumma, mutta harmi, ettet päässyt pidemmälle. Jatketaan tätä mutta vähän. Yritä toki pian uudelleen, sillä voitat varmasti enemmän, kun seuraavan kerran kilpailet miljoonasta. Tilakkaa ja tykätkää kanavasta ja kommentoikaa, jos haluatte jotain lisää. Nonni, morjes!